Tässä on nyt mielenkiintoinen juttu, missä mä oon. Siis täällä jossain. Mä olen nyt Videoedit ykkösessä ja siksi tää on varmaan tällaista. Mutta täältä jotain lähtee kuitenkin ulos. Mä testaan. Mulla on nimittäin videoeditointia tossa ihan kohta puolin. Ja mä nyt sitten aikani kulukseni tähän laittelin, kun halusin nyt sitten selvittää, että miten tän nyt sitten saat. Siitä on nimittäin aikaa, kun mä viimeksi tän ohjelmankaan poljasin ja ihmetellä täytyy, että jollekin tää saattaa olla sitten ylivoimaisen vaikea. No, kun mä muistelen niitä omia tietokoneen alkuaikoja, niin kyllä se oli vaikeeta, ihan yksinkertaiset asiat, että jostainhan se on pakko aloittaa, mutta sitten se vaan naksahtelee niin kuin asiat kohdalle, että näkee sitten, että mikä on mitäkin. Tää on vähän sellainen Pekka-Saurimainen narina tässä muuten tässä näin. Olen huomannut tämän. Mitenköhän mä oon nyt oikeesti tänne laittamassa, kun tääkin on nyt sitten kyseenalaista. Mä haluan nähdä nimittäin, että suostuuks tää. Ei tää näytä. Miksei tää näytä? Ihan pian hetki, mä en nyt valitettavasti ehdin lueskelemaan näitä teidän viestejä, vaan mulla on nyt ihan ykkösjuttuna selvittää tää homma, että voidaanko tätä asennusta pitää onnistuneena. Kyllä täällä ilmeisesti meikäläisen naama näkyy. Näytä. Alkaako tää kiertämään? Eihän, ootte te ihmiset ihan sekaisin. 200... Siis herran jumala ihmiset. Pian hetki, mä en nyt 278. Mitä te oikein teette? Ootte te nyt ihan terveitä, hei, ihmiset? Jotenkin tuntuu niinku 285 kattoo, kun mä testaan tässä tätä ohjelmaa. Joo, ihan kiva kun kattelette. Ja tää on tyhmää, kun mä katon tohon noin, niin mä näytän ihan sellaiselta väärään suuntaan katsovalta tyypiltä. No, kun kerran nyt sitten pikkasen tässä alkuun päästiin, niin mä nyt haluan korostaa, että tää on ihan tällainen halpa mikrofoni vaan, että sen takia tää äänenlaatu on tällainen, mikä tää on. Tää ei ehkä välttämättä ole se kaikista paras optimaalisin systeemi lyödä pystyyn, mutta 278 katsojaa, mä en oikein ymmärrä teitä ihmiset. Eikö teidän juhannuksena ole mitään muuta tekemistä kuin tsiikata jotain viherrahostriimiä? Mut joo, mitäs täällä lukee? Joo, kyllä. Täällä on oikein taas viisaita viestejä. Tää ei varmaan muuten näytä hyvältä, jos mä tässä niinku rupeen jumppaamaan. Mä haluan nähdä, miten tarkasti tää toistaa näin nopeata liikettä. Tässähän saisi tietysti olla 10 kilon painot. Se olisi kivaa, kun sellaisen sais. Joo, näin on. Sen kun spämmäätte vaan. Niin no, se on näitä varmaan näitä striimejä, mistä heitetään aina jengiä pihalle. Oikein kuvattiin. Se oli hieno teko se. Joo, varmaan, jos arvasin oikein. Siis tää nyt oli vaan ihan niinku, varmaan tämmönen arvaus vaan, mut saattoi osua kohdalle. Ja näin. Joo, nyt se näkyy mulla tossa ruudussa sitten toi mun jumppaus. Eli nyt kun mä puhun tätä, niin te näette tot jumppausta. Ai niin, mut kun te näette tämänkin viiveellä niin. Mut silleen se meni, hei. 4K kuvanlaatu. Joo, mutta mitäs tää muuten, tuotääks tää edes HD:tä muuten täältä? Joo, näköjään vetää. Tämähän on ihan, onhan tää ihan hyvä kamera. Kamera, joo. Tolleen niinku roskiksesta vedetyksi vehkeeksi. Ääni on vähän sekainen mulle, että mikä on. Ootko kiljua tehnyt? En oo tehnyt kiljua, kuulkaa.
En ole tehnyt. Niin tää kuulkaas tää juhannus mennyt ihan selvinpäin tässä. Ei tässä ole kuulkaas otettu yhtään mitään. Että tällaiseksi on mennyt nämä viherrahostriimit ja pasiradiot ja kaikki. Et ei oo enää. Ois mulla tossa kyllä 6 litraa viinaa, mutta kun ei maistu. Ei kerta kaikkiaan maistu. Niin ja on siinä vielä kaljaakin ja ois tuolla 4 tölkkiä kaljaa tuolla muuallakin ja mut kun ei maistu, niin ei vaan maistu. Se on tällaista. Semmonen tapaus. Tää toimii täällä tää live-juttu, mutta mulla on tässä tällainen selain kuin Pale Moon. Niin tässä näköjään ei sitten pelaa suoratoisto. Mut se on sellaista. Siinä on se flashikin on aika paljon ja osa selaimista osaa ja osa ei tehdä näitä. Tää oli näköjään tää softa aika helppo asentaa tähän ja näköjään ollaan jo tässä ihan livessä oltu. Mites monta minuuttia me oikeesti ollaan oltu? Kyllä se tosta jostain näkee. Mun pitäisi taas lähteä 3 minuuttia eikä kun mitä. 3 minuuttia kai. Ihmeen hitaasti menee tuolta toi 1 sekunti lukema. En tiedä. Jees. Joo, nää on... Joo, toi korianteri oli kyllä sellainen tyyppi, että ei yksinkertaisesti vaan... Voihan se olla, että kaveri on kasvanut ja tullut vähän paremmaksi, mutta siihen aikaan kun mä siellä olin, niin en jaksanut jäädä nyt seurailemaan kauheasti sitä, kun ei vaan niinku jotenkin nappaa. Kaikilla kunnioituksella kaikkia kohtaan. Miksi pitäisi napata? Onko pakko napata, jos ei halua? Kyllä. Mites tää videoedittikone muuten? Nyt mä rupeen nimittäin tässä hieroskelee. Mulla on tässä tällaista hienoa matskua. Pitää muuten katsoa resurssien hallinnasta huvikseen, että paljon tää palaa. 7 gigaa menee muistiin ja 50% käy CPU. Mutta onhan tässähän on näitä ytimiä. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tässä on 16 ydintä, eli suomen kielellä 8. Niin kyllä tämmönen niinku jaksaa tälleen niinku silleen kääntää ja vääntää tätä. Et nythän tää onkin kiva, kun mä istahan useasti tähän videoedittiin, niin mä voin samalla tehdä teille niinku päivän katsauksen, että mitä on tulossa. Mulla olisi tarkoituksena nyt katsoa oikeesti, kun mä en ihan muista tarkkaan, että mitä mun piti katsoa, mutta kun on niin paljon julkaisemattomia videoita. Nyt mä en näe teidän viestejä, antakaa anteeksi, mutta kun ei aina tarvikkaan olla. Tossa oli toi testi. Mitähän mä oikeesti on laittamassa? Herran Jumala, kun mä en muista. Mikä tämä pätkä oli tuolta? Tossa on kauppareissu. Kyllä mä sen oon omasta mielestäni jo laittanut. Tossa on flipperin peluuta. Puhelinvaihteen kokeilua. Jaa! Nyt löytyi. Ja 49% 51, 57. Näinköhän mun loppuu CPU kesken tässä koneessa. Tehokoneessa. No, videoedittisofta on tossa päällä ja 8.5 käytiin. Katsotaan tästä nyt sitten. Nyt käytetään tällaista ulkona. Mikä täällä nyt sitten on. Ja ihan oikeesti pirteä kaveri tää menee. Joo, se on ihan pirteä kaveri tossa ja tosta lähdettiin koukkimaan tollasta ja mä en kauheasti jaksa näitä. Jotain musiikkeja mä oon leikannut näistä videoista pois. Mutta niin kuin mä sanoin, niin mulla on elämässä muutakin tekemistä kuin tehdä pelkkiä videoita. Mulla on aika paljon kaiken näköistä. Joo, tää me pistetään, kuulkaas. Nyt käytetään kuulkaas teille
Tää on muuten ensimmäinen video, siis ensimmäinen videostriimi, suoratoisto, minkä yhteydessä mä teen videota. Tästä tulee suurin piirtein, tästä tuli 8 minuuttia. Kahdeksan minuuttia mä itse asiassa voisin... En mä laita olisiko mulla jotain tyrkätä tohon vielä? Mun täytyy katsoa, että mitä tänne vois heittää. Ai niin, tässä on mun tusausnurkka ja tossa on muuten sellainen laite, mikä tänne työnnetään normaali tai siis sellainen perinteinen tietokonenäyttö, niin täältä tulee komposiittia tai RGBtä tai jotain ihan mitä vaan ulos. Tosi mukavia laitteita tollaset. Mitähän mä nyt oikeesti keksisin tänne? Videokin oikeesti on ihan älyttömästi tässä. Se on ihan uskomaton satsi, mitä mitähän mä nyt oikeesti keksisin tänne? Joo, tää onkin nyt sit vaikea juttu. Pitäis kehittää jotain. Mitähän tänne nyt tyrkkäis? Ei me totakaan laiteta. Joo. Ei oo täälläkään oikein. No menkö nyt sitten oikeesti, antaa mennä. Tehdään 1080. Nyt on niin juhlallinen video, kun tässä tehdään. Tehdään alaviiva haku. Siitä lähti. Noin. Ja sitten samalla tarkkaillaan tässä, mitä täällä mahtaa nämä CPUt sun muut olla. Toimii tää jotenkin. Ai Saloran kaiuttimet, onko käytössä? Mitkä Saloran kaiuttimet? Siis onhan mulla tossa selän takanakin yksi Saloran kaiutinpönttö. Siis tuolta studiosta tulee se, mutta ne tulee silloin kun studio on päällä. Pitäisi jotain varmaan kehitellä. Joo, nyt ne taisi lähteä ne kaikista sekaisimmat tyypit täältä menemään. Hyvä juttu. Pysyy jossain. Ei nyt pitää spämmäämään hei kenenkään striimeihin. Se on ihan pentumaista hommaa lähteä spämmäämään jonkun striimiin. Lapset harrastaa sellaista. Ja näin. Mites me saadaan toi softa tuolla näkymään? Missä se on? Tuolla. Nyt mä sen näen ja tämähän tuntuisi toimivan. Joo, helppohan tää oli tähän laittaa 15 minuuttia ja nyt sitten ruvetaan samalla. Katsotaan nyt miten kaista riittää. Täältä koneelta nimittäin lähtee verkkojohto, kikanen letku tohon kytkimeen, reunakytkimeen ja joo, siis mikset panosta laatuun määrän sijasta, osaat tehdä hyviä videoita kun vaan yrität. No ensinnäkin mulle ei ole aikaa tässä vastoin yleistä luulemusta, niin en mä nyt asu tässä kuitenkaan. Että on tässä muutakin tekemistä. Joo, vois tietysti panostaakin, mutta siinä on hirveä homma. No se on ihan oikeasti kauhea homma ja sitten ei siinä ole niinku mitään järkeä. Ei siinä ole niinku mitään järkeä siinä touhussa. Miten päivä on mennyt? On tää nyt tässä mennyt. Kiva katsella välillä tämmöstäkin striimiä. Mikähän se toinenlainen striimi on? Siis mulla on niin vanha puhelin, ihmiset. Tää on varmaan... Mitähän tää olisi muuten vanha? Tää on oikeesti muuten, tää on
vanha puhelin. Tai siis näin niin kuin vanhan liiton ukon mielestähän tää on uusi puhelin, mutta noin niin kuin jos lähdetään funtsimaan sitä asiaa näin, että kun jo 2 vuotta vanha puhelin on jo vanha, mutta onko tää jo 3 vai 4 vuotta vanha? Mä en ole ihan varma. Kytkynä mä tän Saunalahdelta nimittäin tilasin ja sillä systeemillä tää meni. Ei siinä mitään. Niin mä oon kyllä kuullut, että tommonen joku helkutin läikkyjuoma on olemassa, mutta ehkä se ei ole, ehkä sekään ei ole niinku mun juttu, luulisin. Millä me päästään Instagramiin ottamaan joku erittäin kaunis kuva? Täällähän on joku Disco Masan kuva pamahti ensimmäisenä tohon naamioon. Mitä me kuvattais? Kuvataanko me vaikka tästä meikäläisen, ei oteta hirveän tarkkaa, ettei kukaan näe mitään asetuksia. Aina pitää tsiikaa, ettei siellä kuvassa mene mitään sellaista tietoa, mistä näkis mitään. Ei siitä kyllä mitään näe. Sitten pistetään täältä menemään tätä kuvaa Instagramiin. Mä harvoin tänne laittelen, en mä tänne juurikaan mitään. Mitähän mä laittaisin kuvatekstiksi? Pimpeli pom. Ei ottanut. Otti viiveellä. En mä jaksa kirjoittaa niin pitkään. Mä kirjoitan vaan pimpeliä sillä siisti. Oikeesti joo. Siihen olisi voinut yhdenkin kirjaimen vaan heittää. Kuvitellaan sitä paitsi se jättää ihmiselle paljon enemmän niin kuin sitä valinnan vapautta. Sitä voi niin kuin mietiskellä niin kuin mielessään, että missä mennään. Nyt mä laitan tämän paskalaitteen kiinni. Oikeesti näille ei tee mitään. Nämä on leikkikaluja. Niin kuin Instagramit ja mitä näitä on näitä leikkiyhteisöjä. Kun sitten taas tässä on niinku sarjassamme niitä oikeita puhelimia, kuulkaas. Näillä kun painetaan menemään tai sitten tällä tai kaivetaan nyt vielä lisää. Näissä kaikissa on muuten liittymä. Siinä on kans yksi puhelin. Niin meillä käytetään näitä tällaisia oikeita puhelimia. Näissä ääni kuuluu ja akku kestää ja kaikin puolin. Jopas toi kestää pitkään toi videon valmistuminen tossa, mutta joo. Niin, tossa joku laittoi, että 41 miljoonaa vieviä. Tiesittekö te sitä, että sillä edellisellä YouTube-kanavalla, millä tämä homma aloitettiin käytännössä 10 vuotta sitten, niin siellä oli 42 miljoonaa näyttökertaa. Eli jos lähdetään laskelmoimaan, että kuinka paljon mun videoita yhteensä kaiken kaikkiaan 10 vuoden aikana on katseltu, se ei ole mitenkään paljon. Se ei periaatteessa ole paljon. Mutta jos ajatellaan, että tuossa on nyt 40 miljoonaa ja tuolla oli 42 miljoonaa, sitten mä olin Vimeossa välissä, niin sielläkin on kai joku parikymppiä täys. Että mä luulen, että kyllä mulla 100 miljoonaa näyttökertaa on, mutta kun ne ei ole samoilla kanavilla, niin se on näin. Mutta se on sitten taas aivan toinen juttu. Joo, 2010 oli hyvä puhelin myöskin. Akkujahan niissä menee. Ja näin poispäin. Eihän mistäs poliisi nyt oikeasti olisi kiinnostunut. Kun noudatetaan sitä Suomen lakia, niin ei kukaan ole kiinnostunut missään kohtaa. Joo. Hienoja kysymyksiä teillä. Tällä kertaa. Joo, ai niin, sellainenkin video on muuten vielä tulossa, mutta sitten ei ole vielä sitä parturissa videoa julkaistu. Tää on mennyt nyt vähän tällaiseksi tää homma, että
ei oikein itsekään muista mitä pitäisi tehdä. Joo. Mut eipä täällä oikein ole nyt enää mitään muuta. Mut nyt on todettu ja testattu, että tää pelittää tää systeemi. Mulla on 40/10. Mulla on 10 megaa tässä uppii, sen takia tässä pystyy tekemään yhtä sun toista latailemaan ja siirtelemään ja pyörittelemään yhtä sun toista. Tää on ihan hyvä tää systeemi. Mut joo, tää on tosiaan nyt todettu, että tää pelittää, niin ei muuta kuin pitäkää lippua korkealla ja älkää nyt sit juoko sitä viinaa liikaa. Siinä on nimittäin sellainen riski, että ei tarvi enää huomenna sit herätä. Että ottakaa rauhallisesti. Tää oli tässä. Tää oli vaan tämmönen mikrofonitesti. Kiitos teille ja näkemiin.